Tällä hetkellä olemme Etelä-Pohjan pelastuslaitoksen Alavuoren pelastusasemalla. Täällä työskentelee 4 vakituista viranhaltijaa ja tämän lisäksi 30 sopimusmiestä. Ja sitten meillä on toinen paloasema Töysässä, jossa on 1 toimenhaltija ja tämän lisäksi noin 30 sopimusmiestä. Sopimusmiehistöön pääsee mukaan sillä, että on omaa kiinnostusta pelastustointa kohtaan. Se edellyttää sitä, että tulee paloasemalle, tarttuu rohkeasti ovenkahvaan kiinni ja tulee ilmoittautumaan meille. Tämän jälkeen otetaan ja lähdetään perehdyttämistä käymään läpi, sitten kurssitusta ja tämän jälkeen pääsee mukaan pelastustoimintaan. Vuoden 2022 ja 2023 vuoden vaihteessa me liitymme hyvinvointialueeseen. Tämä muutos ei kansalaisille näy millään tavalla. Ajoneuvo pysyvät edelleen paloasemilla, hälytyksillä lähdettiin normaalisti, kansalaisille annetaan apua ja puhelinnumero on tuttu ja turvallinen.